Varmasti näin toimivat monet seurat monissa eri lajeissa. Tavoitteenamme on kuitenkin kehittää seuratoimintaa ihan toiseen suuntaan. Haluamme auttaa seuroja tunnistamaan vahvuutensa ja heikkoutensa. Kannustamme seuroja aktiivisesti sitä omaa seuratoimintaansa kehittämään. Haluamme myös jakaa tietoa ja hyviä toimintamalleja seurojen kesken sekä parantaa tietoa seurojen tarpeista. Tuloksena ovat kehittyvät ja elinvoimaiset seurat, ja tällä tavalla vahvistamme salibändin asemaa myös tulevaisuudessa. Näin synnytämme samalla luontaisen yhteistyön muodon ja vuorovaikutuksen seuran ja liittojen välillä. Samalla luomme yhtenäisiä ratkaisuja ja systemaattisia tapoja seuratoimintaan, ja lisäämällä yleistä tietämystä seurojen arjesta ja tarpeista, nopeutamme virheistä oppimista niin omassa toiminnassamme kuin seuroissakin. Palveluita käytetään seuran tarpeiden mukaan, eli käytännössä se voi tarkoittaa esimerkiksi kauden aikana vain yhtä puhelinsoittoa liiton työntekijälle, tai prosessina vaiheittain useamman vuoden ajan, jolloin puhumme Seura 360 -prosessista. Sähköisessä muodossa olevat palvelut ja materiaalit löytyvät verkkosivuilta ja ovat kaikkien saatavilla vuorokauden ympäri. Palvelu sisältyy seurojemme jäsenmaksuun. Seurakehitys.fi on verkosta löytyvä seuran itsearviointityöväline, jonka osa-alueita ovat johtaminen ja hallinto, urheilun johtaminen sekä viestintä ja markkinointi. Ajatus on, että ihan jokainen seura voisi työvälineen ensimmäisen tason käydä katsomassa ja peilaamassa sen pohjalta, ovatko seuratoiminnan perusasiat mallillaan. Seura 360 -prosesseja käynnistämme seurojen itsearvioinnin ja kehitystarpeiden mukaisesti. Jos seura työvälineen kautta haluaa lähteä toimintaansa kehittämään, olemme tässä prosessissa voimakkaasti mukana. Seura 360 -prosessin kautta on myös mahdollista hakeutua Olympiakomitean tähtiseuraksi. Tapaamme seuroja monipuolisesti. Järjestämme vuosittain erilaisia tapahtumia, muun muassa toiminnanjohtajapäivät, seurafoorumeita ja työpajoja. Nämä tapahtumat ovat kaikille jäsenseuroillemme avoimia. Tapahtumakalenterimme julkaistaan kauden alussa ja näistä seuroille aktiivisesti kauden aikanakin tiedotamme. Tapahtumien lisäksi teemme paljon seurakäyntejä, jotka ovat sitten kahdenvälisiä vuorovaikutustilanteita seuran ja meidän seurakehitystiimiläisten kesken. Tarjoamme seuroille myös sparrausta, tukea ja neuvontaa sekä tuotamme materiaaleja ja viestimme aktiivisesti seurakehityksen palveluista. Salibändiliitolla on noin 800 jäsenseuraa. Näistä liiki 100 seuraa hyödyntää tällä hetkellä seurakehitys.fi -työvälineen. Mutta seurakehityksen eri palveluita hyödyntäviä seuroja on enemmän. Tapahtumissa ja seurakäynneillä kohtaamme kausittain yli 200 seuratoimijaa, ja jokainen näistä kohtaamisista on meille arvokas.